Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our Ask project and for today's meditation, which is about triangle work. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tämän iltaiseen Ask-projektimme mietiskelyn, joka koskettelee kolmiotyöskentelyä. First, a little information, ensin pientä tiedotusta. We have been sending the schedule, which is for the coming half a year or until July anyway. And if you have not been getting it, we will send still more. But please let us know that if you would not get in within 1 week anything, that you will get the schedule. Tässä olemme lähettämässä aikataulua tuonne heinäkuulle asti ja toivomme, että saatte tiedon, ja jos ei viikon sisällä mitään kuulu, niin ottakaa meihin sitten yhteyttä. The idea is coming to be that during the full moon week we will have 1 day prior and 1 day after the full moon and the full moon day, not program in Ask project. Meillä tulee olemaan täydenkuun aikana niin, että ei ole täydenkuun päivänä eikä päivää ennen eikä päivää jälkeen Ask-projektin mietiskelyjä. And that is because we have to learn also to work with the full moon energies and really strengthen our alliances during the full moon time and do the meditative work in relationship to the particular full moon that we have. Eli tuon täydenkuun aikana meidän tulisi keskittäytyä täydenkuun aikaan ja sen energioihin aina tähän merkkiin, mikä kulloinkin silloin on läsnä. We will talk about that later on as well. Puhumme vielä tästä myöhemmin. And then this meditation is again a little bit renewed, ja tämä mietiskely myös on hiukan uudistettu. So let us now start our work. Before that I still mention about the triangle work, how important it is. Vielä ennen kuin aloitamme tämän mietiskelytyömme, muutamia asioita, minkä takia kolmiotyöskentely on niin tärkeää. DK says that we have to, during these turmoil times and times of emergency, we have to learn to work on mental plane. DK sanoo, että meidän täytyy oppia työskentelemään mentaalisella tasolla, kun on kyse haasteesta ja hätätilanteesta. It is interesting to see that how much we are related to each other. On mielenkiintoista huomioida, kuinka me todella olemme liittyneinä toisiimme. If you think about this result in United States and how it is affecting the whole planet at the moment. The whole planet is, because of this election, in a place of how would we say that it's imbalanced and everybody is looking what is going to happen. Kun katsomme, mitä tapahtui USA:n tuossa vaalissa ja sen tuloksista ja kuinka se on vaikuttanut koko maailmaan, niin että olemme tilanteessa, joka on epätasapainoinen, ja ikään kuin katsomme, mitä tulee tapahtumaan. Everything is somehow related to each other, and if we change value system, what is now seeming to happen, we still don't know exactly, but anyway, it looks like that the humanity is turning more towards personality, personal ways, also personal ways in countries. Kun katsomme, mitä ihmiskunnassa tapahtuu, olemme ikään kuin kääntymässä persoonallisemmalle tasolle tai tavoille mennä eteenpäin.
ja myöskin kansakunta pystyy olemaan hyvin persoonallinen. That is why we need the very effective ways of working on mental plane. Siksi tarvitsemme hyvin tarkkaa toimintatapaa, kuinka työskennellä mentaalisella tasolla. DK tells about this triangle work, how important it is, and it is related to the coming science of invocation. Mestari DK kutsuu tätä kolmiotyöskentelyä, kuinka se liittyy tulevaan invokaation tieteeseen. So the whole working in triangles is scientific. Koko kolmiotyöskentely on tieteellistä. We need there 3 different people. Me tarvitsemme siihen 3 erillistä ihmistä, or then we can have inner triangles as well. Taikka sitten voi meillä olla tämmöinen sisäinen kolmio. And we have to learn how these triangles are flowing through the whole hierarchical work. Meidän täytyy oppia näkemään, kuinka kolmiotyöskentely myöskin kattaa koko hierarkista toimintatapaa. That is how the souls are working together. Se on millä lailla sielut työskentelevät yhdessä. How the soul is working upon the square. Ja kuinka sielu työskentelee nelinäisyydessä, eli täällä fyysisellä tasolla. So let us keep these few things our mind when we go further in the meditation. Pitäkäämme näitä muutamia asioita nyt mielessä, kun menemme nyt tähän mietiskelyyn. And let us have the alignment. Aloitamme virittäytymisellä. Breathe white light few times in and out in your own rhythm. Hengitä valkoista valoa sisään ja ulos omassa rytmissäsi. And then sound Om 3 times inaudibly. Ja lausun nyt Om 3 kertaa äänettömästi. And then we will follow what Master DK has been advising, ja sitten keskittäydymme siihen, mitä Mestari DK on opastanut. He says, I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Hän sanoi, että pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä. To rest quietly back in your chair or bed. Nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi. And closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend.
Sulkien silmäsi, virittäytyen sieluusi ja minuun, ystävääsi, eli mestari DK:hon. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center, and myself. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Luo tällä tavoin valon kolmion, sielusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Kiinnitä ja pidä tämä kolmio vakana tietoisuudessasi, luovan mielikuvituksen voimalla. And now, see it next as a solid triangle of light, and not just as an outline. Näy nyt sitten täysinäisenä valon kolmiona, vakana valon kolmiona, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works, and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja työskentelee. And the lower point or apex touches the top of your head. Alempi piste eli apeksi koskettaa päälakeasi. Then see pouring down via the triangle a stream of light, golden in color and not white. Sen jälkeen näe kolmion kautta laskeutuvan valovirtaus, väritään kultaisen keltainen, ei valkoinen. It is more light orange than white. Se on enemmänkin vaalean oranssi kuin valkoinen. See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti,
täydellisesti kuin mahdollista. Lepää tässä valossa, niin kuin kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. And let it do its work without your having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta siitä, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on hänen käsissään, mestari DK:n, ja voit turvallisesti jättää sen hänen käsiinsä. This exercise will aid us in handling in our life problem and in our service. Tämä harjoitus auttaa meitä käsittelemään elämän ongelmia ja palvelemistamme. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti kunnes astut valoon, siihen valoon, jossa tietoisuus herää, vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now, after we have reached the poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilaan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpidämme tietoisuuden vakaasti mielessämme, emmekä päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään.
Now focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden, jossa voit lausua nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmiottesi jäsenten välillä. Feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä energia ja kuinka se muuttaa neliömäisen eetterikentän. Visualize now the flow of spiritual light
passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination. Tunne tämän valaistumisen tunto. And how it brings light into the square-like of etheric field. Ja kuinka se tuo valoa neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle and triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmiojäseniisi. And now in your mind, link your triangle and triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Recognize, is there happening any change in the etheric field? Huomioi, tapahtuuko mitään muutosta eteerisessä kentässä. Let us realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioikaamme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Let us realize that in times of emergency, within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes.
Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksella. Ponder on what this fact means for yourself and for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja sinun kolmiotyöskentelyssäsi. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. Let your spiritual invocation to be heard on high. Anna henkinen kutsusi kuulua korkeuksissa. And let us meditate, visualize, and sound the great invocation. Lausukaamme, mietiskelkäämme ja visualisoikaamme suuri invokaatio.
And let us see now the global network of golden triangles covering the entire planet. Nähkäämme nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living, spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen, suuren, elävän ja henkisen organismin luonto. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoiselle tasolle. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eetterikehossa ja muuntaen sen kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrin näkemään maaplaneetta pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Ja lausukaamme pyhä sana Om 3 kertaa.
Sustain the circulation of love and light flowing throughout your triangle and triangles throughout the days. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta kolmios ja kolmiottisi kautta läpi päivän ja kaikkien päivien. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme teitä kaikkia, rakkaat ystävämme, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Tomorrow at the same time we will continue and have the meditation for the reappearance of the Christ and the preparations. Huomenna tähän aikaan, samaan aikaan meillä on Kristuksen jälleen tulemista valmisteleva mietiskely. Thank you very much and for tomorrow. See you and hear you then. Kiitämme kaikkia ja tapaamme taas huomenna samaan aikaan. Namaste from Finland. Namaste täältä etelästä.